Tämä mies tuskin esittelyä kaipaa. Rap-artisti Jere Pöyhönen eli Kääriä. Euroviisu 2 tältä vuodelta Liverpoolista. Cha cha cha. Kyllä, ja Kääriän puku tietysti illan odotetuimpia. Sen on suunniteltu Teemu Muurimäki yhdessä Ylen elinlaajennukassa. Ja nyt presidenttiä tervehtii Stig. Kunnan asiakkaille rusinat pullasta. On palvelua alusta loppuun, kattaus kovia paketteja ja onhan meillä myös noin kääreet. Miksi just susta tuli syvä lahjakääriä? No itse asiassa on mun toinen nimi. Entä asenne? Ootko valmis käärimään hihat? No niin. Olisiko sulla yhtään suosittelijaa? On mulla 1 tai 2. Seuraava. Mitä broidi? DNA-apuri käärii kovimmat paketit. Joulu